Joo, tässä taas. No, Suomen ulkoministeriö suosittaa, että suomalaiset poistuisi Ukrainasta. Eli, no, nähtävästi ollaan jännän äärellä tässä vaiheessa. Ja yksi arvio, mikä mä näin, oli nyt, että USAn tietojen mukaan tässä olisi keskiviikkona ehkä hyökkäys Ukrainaa tulossa. No, tiedä häntä, miten hyvin tämä tieto pitää paikkansa. Tähän voi olla vuodettu tarkoituksella sinänsä, että tällä saadaan estettyä se tilanne. Voihan tämä olla pelkkää propagandaa tai sodan sumua. Mutta sanotaan näin, kun alkaa tässä vaiheessa pyydetään kansalaisia poistumaan niin kuin maasta. Niin, no, tämä ei ole nyt kovinkaan hauska tilanne tässä vaiheessa. Eli tässä on nytten ainekset aika ikävää tilanteessa. Toivon mukaan tämä nyt on pelkkää mahtailua ja muita ja poistuu sinänsä. Ei tapahdu mitään ensi viikolla eikä seuraavilla eikä koko vuonna toivon mukaan. Eikä tulevaisuudessakaan. Mutta nyt alkaa olla vähän kriisiä vähän liikaa. Ja alkaa olla sellaisia tekoja, jotka niin kuin näyttää siltä, että tässä on nyt vähän ikävää tapahtumaa tulossa. Ja no, 2008 olympialaiset, no, Georgiasta 2014, Krimi ja Etelä-Ukraina. Ja nyt vuonna 2022, no, laajeneeko se koko Ukrainaa sinänsä. Eli tämä ei ole hyvä tilanne. Ja toivon mukaan no, tämä pystyttäisiin nyt välttämään. Et tässä on kai Yhdysvallat puhuu, kai Venäjän, no ministerit puhuu, presidentitkin kai puhuu, EU tai paljoa tai eurooppalaisia maita paljon puhuta. Macron kai kävi Saksa, siis Macron Ranskasta kävi tuolla Venäjällä kai puhumassa, mutta ei tämä oikein onnistu tässä vaiheessa. Ainakin näyttää nyt siltä. Toivotaan ainakin, että onnistu jotain. Ehkä tämä vältetään. Mutta kun kaikki maat alkaa kehottaa kansalaisia poistumaan maasta välittömästi, niin ei ole todellakaan enää mikään tällainen uhkailujuttu. No, sanotaan näin, että uhkailusta on alettu siirtyä niin kuin seuraavaan tasolle, että tässä voi olla jotain jo tulossa. Eli onko meillä laajennettu sota kohta käsissämme? Ukrainan sotahan on käyty 2014 lähtien sinänsä tosi pienellä insentiteetillä, niin kuin Krimi vaan pidetty ja Itä-Ukrainassa ammuskeltu. No, tuhansia on kuollut, että ei se nyt ihan pientä juttua ole. Ja jos tämä nyt on kai totta, toivottavasti ei, niin kohta voi kuolla tuhansia lisää. Ja mä en tiedä sitten paljon siviilejä ja muita puhumattakaan hemmetimuista vahingoista ynnä muuta vastaavaa ja minkälaisesta sotkusta tämä tulee aiheuttamaan muuallekin maailmaa. Puhumattakaan maailmantaloudesta ja Euroopan energiavarmuudesta ja muuta vastaavasta. No, ainakin sää näyttää lauhalta, että ehkä ei lämmityskulut on niin pahoja. Mutta mietin tässä kaikki, mitä polttoainekulut ja muuta, ja sitten jutun kai myöhemmin. Eli tämä on karu tilanne. Toivotaan, ettei tässä oikeasti tapahdu mitään. Mutta jos tämä arvio mukaan pitää paikkansa, että ensi viikolla lähtisi rytisemään isommin, no, onpahan ainakin jotain, josta tehdä blogia. Toivottavasti tosiaankaan siihen ei jouduta. Mutta kannattaa alkaa jo vähän varautua ainakin henkisesti, että tästä tulee jonkinlaista sotkua. Käykää nyt aikanaankin autonne tankkaamassa, jos ei muuta huolestuta muuten. Ainakin on tankki täynnä jonkinlaista bensaa, joka ei ole kovin kallista, koska jos tämä tapahtuu, niin mietin, että mitkähän vaikutukset energiahintoihin tulee olemaan. Se voi ruveta tuntumaan sellaisestakaan ihmisestä, joka ei välitä paskaakaan, mitä Ukrainassa tapahtuu. Tässä kaikki. Jatko.